Tervehdys! Tämän videon aiheena on GeoGebran käytön aloittaminen ja meillä on paljon tässä läpikäytävää asiaa, niin ruvetaan saman tien hommiin. Tässä ensimmäisenä kun sä avaat GeoGebran ladattua sen, löydät piirtoalueen. Nyt mulla on valittuna piirtoalueessa koordinaatiston akselit ja tää harmaa ruudukka taustalle. Sä saat ne akselit ja ruudukot halutessasi pois tuolta vasemmasta yläkulmasta. Tässä näkyy kymmenkunta erilaista työvälinettä ja ne on kaikki tässä työvälinepalkilla. Jos sä haluat piirtoaluetta liikutella, sä voit mennä tähän kohtaan siirrä piirtoaluetta, jonka jälkeen sä pystyt liikuttelemaan piirtoaluetta suuntaan jos toiseenkin. Sä pystyt zoomaamaan piirtoaluetta joko lähennä ja loitonna komennoilla tai suoraan hiiren scrollauspainikkeilla. Tarkastellaan sitten vähän lähemmin noita muita työvälineitä. Vasemmalla on tuo siirrä työväline, millä pystyy liikuttamaan esimerkiksi piirrettyjä pisteitä. Seuraavana on pistetyöväline. Kun mä vien hiiren kursorin tähän kohdalle, niin tuo oikeassa alanurkassa oleva kolmio muuttuu punaiseksi ja se antaa erilaisia vaihtoehtoja, mitä sä voit tehdä. Esimerkiksi uusi piste kohdalla, se asettaa pisteen haluamaani kohtaan. Jos mä asetan pisteen tuohon kohdan 5, 5 läheisyyteen, GeoGebra pistää sen automaattisesti täsmälleen kohtaan 5, 5. Suoratyökaluista löytyy erilaisia suoria, janoja, puolisuoria ja vektoreita, mitä voi piirtää. Esimerkiksi suora 2 pisteen kautta tarkoittaa sitä, että mä valitsen mitkä pisteet otan käyttöön ja GeoGebra automaattisesti piirtää suoran niiden pisteiden kautta. Sitten normaali työvälineessä löytyy normaali, joka on siis sellainen suora, mikä on 90 asteen kulmassa edellistä suoraa kohti, tai yhdensuuntainen, mikä on tietysti samansuuntainen tuon annetun suoran kanssa. Keskinormaali, kulmanpuolittaja, tangentti ja niin edelleen on mahdollista piirtää. Esimerkiksi normaalityökalulla mä voin piirtää tälle annetulle suoralle normaali, joka kulkee tuon tietyn pisteen kautta. Siirrä työvälineellä pystyn tietysti taas siirtämään tätä pistettä. Toi alkuperäinen suora muuttuu, mutta edelleen tämä normaali on 90 asteen kulmassa. Monikulmiotyökalusta löytyy esimerkiksi työkalu, jolla voidaan piirtää erilaisia kolmioita, neliöitä, viisikulmioita ja niin edelleen. Ympyrätyökalusta löytyy mahdollisuuksia ympyrän piirtämiseen ja niin edelleen. Työvälinepalkin lisäksi hiiren oikea näppäin on äärimmäisen tärkeä tässä GeoGebrassa. Eli kun mä halutun pisteen kohdalla ja painaa hiiren oikealta näppäintä, mä voin halutessani ottaa sen objektin pois näkyvistä tai näyttää sen nimen. Se nimi on tällä hetkellä C. Tai mä voin mennä tähän kohtaan ominaisuudet. Ja täältä alkaa tulemaan yllin kyllä erilaisia vaihtoehtoja. Mä voin määritellä sille pisteelle värin, jos se onkin punainen tai vaaleanpunainen tai vaikka vihreä. Objektin tyyli tarkoittaa sitä, että minkä kokoinen se mun annettu piste on. Onko se vähän isompi tai pienempi ja mikä sen pisteen tyyli on. Palluraruksi vai joku toisenlainen kuvio. Samalla lailla jos mä menen tuon suoran kohdalle, ja nyt suora muuttuu vähän tummemmaksi ja painan ominaisuudet, niin mä pystyn valitsemaan suoralle värin, ja suoralle esimerkiksi katkoviivan ja hieman paksumman sellaisen, niin mä huomaan saman tien, että se suora muutti tyyliään. Joskus saattaa olla tilanne, että sulla on funktio annettuna valmiiksi, esimerkiksi funktio fx on x toiseen. Mä voin sitten suoraan syöttökenttään kirjoittaa x potenssiin 2, jolloin GeoGebra piirtää parabelin valmiiksi. Eli syöttökenttä on äärimmäisen näppärä, jos halutaan valmiita funktiota esimerkiksi piirtää. Pudotusvalikoista löytyy erilaisia vaihtoehtoja, esimerkiksi kohdasta asetukset. Pääset vaikuttamaan siihen, että kuinka tarkkaan GeoGebra pyöristää joko desimaalien tai merkitsevien numeroiden tarkkuudella. Fontin koolla pystyt määrittämään sen, että mikä tuo fontti on, halutaanko vähän pienempiä vai isompia numeroita ja niin edelleen. Tuolla näytä-valikosta löytyy algebra-ikkuna, mikä on myös aika hyödyllinen. Eli kun mä painan algebra-ikkunan auki, se antaa kaikki mun piirtämät ja määrittämät funktiot, janat, kolmiot, pisteet, suorat, mitä mä oon tähän mennessä tehnyt. Ja kun mä menen tuohon sinisen ympyrän kohdalle kussakin kohdassa, niin GeoGebra laittaa sen kyseisen objektin näkyviin tai pois näkyvistä. Ylhäällä pudotusvalikoissa kohdassa tiedosto pystyy esimerkiksi ottamaan uuden GeoGebra-ikkunan tai tallentamaan olemassa olevan tiedosto, jossa on joku pitkä projekti, minkä haluaa muistiin. Voidaan myös ottaa uusi tiedosto auki, niin saadaan vähän siistimän näköistä. Toisinaan me ehkä halutaan myös piirtää valmiin kuvan päälle esimerkiksi ympyröitä, pisteitä, suoria tai kolmioita. Niin tätä varten otetaan ensiksi joku kuva. Mä voin esimerkiksi mennä selaimeen ja karttaan, ottaa kuvan tuosta Paimion keskustasta noin ja joko tallentaa tiedoston tai ihan vaan kopioida sen leikepöydälle. Nyt kun mä menen GeoGebraan ja menen kohtaan muokkaa ja lisää kuvalähteestä, mä voin joko olemassa olevan tiedoston, jonkun kuvan tuoda, tai lisätä tuon leikepöydällä olevan kartan palasen, minkä mä äsken juuri kopioin. Tämän kuvan päälle pystyy suoraan piirtämään esimerkiksi pisteitä tai vaikkapa janan.